Hetkinen, mitä tää teet? Muut narraa paskasta, häkkinen irrottaa keleikkaa.
Ei onnistunut viime vuonna. Ei onnistu tänäkään vuonna. No eikä ku onnistu, no semmonen. Meillä on polarikset, meillä on polarikset. Yks hakkaa tuolla niinku vet tulee puhuttu. Jussi vetää kaljaa, saatana. Lynksi miehillä ei oo oikein mitään muuta tekemistä kuin ottaa pikku oluet. Vittu, me joudutaan varmaan jäämään yöksi tänne. Kaivakahan pojat poterot valmiiksi. Laitapas jarru täällä. Tule kahtoon. Nyt kovana sano, en muuta osaa. Hullu mies. Hyvältä näyttää. Mistä vittu? Tää kun sä ite tekee, niin vittu tulee hyvä. Epäsen pojat, kyllä! Ei muuta kuin vittu tanssaa polariksi ja uudet sarjanumerot ja vahvikkeet kato vittu. Oi me kuin junan vessa. Yeah.